Arvoisa käsipallon ystävä, vuosi 2010 on päätöksessään ja on joulun aika. On hyvä aika vetää henkeä hieman ja keskittyä tulevan vuoden haasteisiin. Vuosi 2010 toi paljon muutoksia. Meille tuli uusi SM-liiga, uudet yhteistyökumppanit, uusi harjoituskeskus, uusi hallitus ja paljon muuta. Yksi merkittävimmistä on varmasti myös uusi rekrytointiohjelma. Kuten nuorisovastaavakin kertoo, niin 10–15% nousussa ovat lisenssimäärät. Tämä on hieno asia. Kiitoksia teille siitä kaikille. Vuosi 2011 alkaa heti mukavalla kiireellä. 7–9. tammikuuta pelataan P90 maajoukkueen MM-karsintaturnaus Pirkkolassa. Siellä tarvitaan kaikkia. Ranska, Montenegro ja Bulgaria tulee vastaan. Vain voittaja selviää jatkoon. Tammikuussa tapaamme naisten mestaruussarjan taholta ihmisiä, jotta me pystymme kehittämään myös naisten SM-sarjaa. Toivottavasti saamme mielenkiintoisia uutisia siitä. Uusi tulospalvelu tulee tammi-helmikuussa. Se on vasta makea, erittäin käyttäjäystävällinen ja helppo ja monipuolinen. Toukokuussa liitto täyttää 70 vuotta. 21. päivä toukokuuta on juhlan päivä. Silloin järjestän 70-vuotisgaala, josta palaamme myös teille myöhemmin. Näillä sanoin haluan toivottaa teille oikein rauhallista joulua ja urheilullista uutta vuotta. Nähdään Facebookissa.